No niin, morjestaan teille kaikille rakkaille katsojille siellä ruutun ääressä ja tervetuloa uuden konepakettivideon pariin. Edellisestä konepakettivideosta on jo aikaa ja tätä on kyselty todella paljon, joten tälle videolle me on kasannut 450 euron, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1600 ja lopultakin 2000 euron paketit. Eli tällä videolla käydään läpi 8 eri konepakettia. Kaikkiin tämän videon tuotteisiin löytyy linkit tämän videon tiedoista, eli sieltä voitte käydä siis suoraan klikkaamassa kaikki tietyn paketin tuotteet auki, ja voitte suoraan katsoa, mistä kaupasta niitä saa edullisimmin. Aloitetaan halvimmasta paketista, eli 450 euron paketista. 450 euron paketin tietokoneen hinnaksi tuli 449 euroa ja 79 senttiä, jos kaikki osat ostaa halvimmista kaupoista. Prosessori tässä koneessa on AMD:n Ryzen 5 3400G. Tässä prosessorissa on 4 ydintä ja 8 säijättä, ja se sisältää myöskin näytönohjaimen. Tässä koneessa siis ei ole erillistä näytönohjainta budjettisyistä. Tällä koneella kuitenkin pelailee kevyitä pelejä oikein mainiosti, eli jotkut CSGOt, Overwatchit, muut tämmöiset kevyemmät pelit toimii tällä koneella hintaan nähden oikein mainiosti. Tämä kone on myöskin rakennettu se mielessä pitäen, että tähän tulevaisuudessa lisätään se erillinen näytönohjain, jolloin saadaan huomattavasti lisää pelisuorituskykyä. Tähän koneeseen on esimerkiksi valittu 650-wattinen virtalähe juuri nimenomaan sen takia, että se sitten kestää ja riittää myöskin isommalle ja tehokkaammalle näytönohjaimelle. Eli prosessori oli siis 3400G. Emolevy tässä paketissa on ASRockin B450M Pro 4. Tämä on semmoinen hyvä perustason emolevy, ja tämä on tämmöisessä niin kuin NS-budjettiluokassa semmoinen oikein varma valinta, ja sen takia se löytyy tämän paketin lisäksi monesta muustakin näistä tämän päivän paketeista. Prosessorin mukana muuten tuleekin sitten tuuletin, eli sitä ei tarvitse erikseen tähän pakettiin hankkia. Tallennustilasta vastaa Kingstonin A2000 M.2 500GB, eli tässä on 500 gigatavua tilaa kaikille peleille sun muulle, toki siitä osan viepi Windowsi, joten tarkempi määrä, mitä tästä näin saa käyttöön, on noin 400 gigatavua. Siihen ei mahdu kovin montaa semmoista oikein isoa peliä, esimerkiksi vaikka joku Battlefield 5, Assassin's Creed Odyssey tai Call of Duty Warzone, mutta se on kuitenkin tässä tapauksessa budjettisyistä se järkevä valinta. Tähän samaan budjettiin saa toki mahdotettua teratavun kovalevyn tämän sijaan, mutta sitä mie en suosittele, koska kovalevyt on huomattavasti hitaampia kuin SSD-levyt ja sen huomaa käytössä oikein selvästi. En siis suosittele sitä. Tämä on kuitenkin erittäin hyvä SSD. Koska tämä on M.2 liitäntäinen, niin tämä pystyy antamaan 2000 megabitin kirjoitusnopeuden ja 2200 megabitin lukunopeuden. Virtalähe oli äsken mainittu Corsairin CV650. Tämä on ihan OK-tason virtalähe, ei mikään ihan älyttömän laadukas, mutta se näkyy myöskin sitten hinnassa. Mutta samaan aikaan tämä on myöskin semmoinen virtalähe, että tällä uskaltaa kyllä tätä kokoonpanoa käyttää. Ja tämä myöskin riittää sille, että tähän laitetaan myöhemmin se toinen isompi, tehokkaampi näytönohjain. Keskusmuistia tässä koneessa on yhteensä 8 gigatavua, 2 4 gigatavun kampaa ja ne on 3200 MHz nopeuksisia. Prosessorin sisäinen näytönohjaan tykkää erittäin paljon nopeasta keskusmuistista, koska keskusmuisti on se muisti, mitä tämä prosessorin sisäinen näytönohjaan käyttää. Ja sen myötä, mitä nopeampaa muistia, niin sitä paremman pelisuorituskyvyn saa. Tässä tapauksessa myöskin sitten voisi olla nopeampaakin muistia, mutta sitten alkaa muistituki olemaan se ongelma. Eli välttämättä emolevy ei tue nopeampia muisteja. Viimeinen osa tässä paketissa on Silentium PC:n Signum SG1, eli tämä on erittäin edullinen kotelo, reilut 30 hinta, ja tällä hintaa tämä on oikein erinomainen kotelo, eli tähän koteloon minä olen kasannut aikaisemmin yhden tietokoneen, ja se on yllättävän hyvä hintaiseksi, eli tässä näin kuvassa näkyy, että siinä on ikkuna, mutta tässä mallissa ei ole, 5 euroa enemmän kuin laittaa hintaa, niin saa myös sen ikkunan, ja sen mallin nimi taisi olla SG1DG, löytyy myöskin hintaoppaasta. Tämä kotelo on siis yllättävän hyvä, ja videon oikeasta yläkulmasta klikkaamalla näet minun kasausvideon tähän kyseiseen koteloon. 600 euron paketissa on sitten hieman eri osat, eli prosessori on AMD Ryzen 3 3300X. Tässä prosessorissa on myöskin 4 ydintä ja 8 säijettä, mutta tämä on kuitenkin huomattavasti tehokkaampi prosessori peleissä kuin aiemman paketin prosessori. Tässä ei myöskään ole sisällä näytönohjainta, eli tässä paketissa on laitettu sitten erillinen näytönohjain. Tämän prosessorin kanssa samaan hintaan saa AMD Ryzen 5 1600AF,
joka on 6 ytiminen ja 12 säikeinen prosessori, mutta tässä tapauksessa me otin mieluummin tämän prosessorin, koska tämä on yksinkertaisesti peleissä suorituskykyisempi, koska tämä 1600AF perustuu vanhempaan sukupolveen ja vanhemman sukupolven teknologiaan. Tämä prosessori on kuitenkin sen verran uusi, että tällä hetkellä sitä ei ole saatavilla Suomessa lainkaan, eli varastot on ihan täysin tyhjät. Eli jos sä oot konetta ostamassa juuri nyt, eikä tätä prosessoria ole saatavilla, ota sitten mieluummin se 1600AF prosessoriksi. Emolevy tässä tietokoneessa on ASRockin B450M Pro 4, eli tämä on hyvä perustason emolevy, ja tätä tulee näkymään vielä parissa seuraavassakin paketissa. Myös SSD on täsmälleen sama, eli Kingstonin A2000 500 gigatavun kokoisena, ja jälleen kerran näissä paketeissa voi sitten käyttää semmoista omaa pohdintaa, että riittääkö tämä 500 gigatavua vai tarviiko lisää tallennustilaa, eli tämän koko paketin hinta halvimmista kaupoista tilattuna on 609,68 €, eli budjetissa ollaan menty hieman budjetin yli jo nytten, mutta se, että niin kun jos tallennustila vai yksinkertaisesti ei riitä, niin siinä vaiheessa joko joutuu tekemään lisää investoinnin tai tämän tietokoneen kohdalla sitten jotakin osaa huonontamaan. Ja tässä vaiheessa on kyllä oikeastaan aika rehellisesti sanottuna aika vaikea keksiä, mikä se osa tässä tapauksessa oikein voisi olla. Myös tässä paketissa virtalähteenä on Corsairin CV650, joka on siis 650-wattinen virtalähe 80+ bronssi luokituksella. Keskusmuistot on samat kuin edellisessä paketissa, eli 24 gigatavun kampaa 3200 MHz nopeudella. Kotelo on myöskin jälleen kerran sama, Lisilentium PC:n Signum SG1, mutta mikä ei ole samaa, on näytönohjain, eli tässä oli se erillinen näytönohjain, ja tähän budjettiin mahtui juuri ja juuri Palitin GTX 1650 Super Storm X OC. Tässä näytönohjaimessa on 4 gigatavua omaa muistia, ja jos katsotaan tästä näin, miten tämä näytönohjaan suoriutuu peleistä, niin 1080p:llä ja ultra-asetuksilla 11 pelin keskiarvo on 61 ruutua sekunnissa. Ja tässä kannattaa ottaa huomioon, että nämä pelit, mitkä kuuluu tähän keskiarvoon, on aika raskaita pelejä, eli näissä peleissä ei ole mitään pelejä, kuten esimerkiksi CSGO tai Overwatch tai Fortnite tai muita tämmöisiä vähän kevyempiä pelejä. Tämmöisiin peleihin, kuten CSGO ja nämä näin kevyet pelit, niin tämä näytönohjain on oikein mainio valinta, ja tämä konepaketti ylipäänsäkin. Tällä koneella pystyy kuitenkin pelaamaan myös vähän raskaampiakin pelejä ilman suurempia ongelmia. 800 € pakettiin on saatu mautettua AMD Ryzen 5 3600 prosessori, jossa on siis 6 ydintä ja 12 säijättä. Hintaan nähden tämä on aivan erinomainen prosessori, ja tällä pyörii pelit niin nyt kuin tulevaisuudessakin ilman ongelmia. Prosessorista mainitsisin vielä sen verran, että tämän mukana tulee prosessorin jäähy, eli sitä ei tarvitse erikseen tähän pakettiin hankkia. Tässäkin paketissa emolevy on ASRockin B450M Pro 4, eli tämä on hyvä perustason emolevy. Emolevystä ja muistituesta on myöskin sanottava se, että ASRock ei tarjoa 3000-sarjan prosessoreille muistiyhteensopivuustaulukkoa, eli nämä muistit ei ihan 100% varmuudella toimi täydellä nopeudella tällä emolevyllä, mutta voin olla 99% varma siitä, että ne toimii. B450 chipsetin ja 3000-sarjan Ryzeneiden muistituki on huomattavasti parempi kuin aiemmissa sukupolvissa, ja sen myötä ne voi näin sanoa. Virtalähde on päivittynyt vähän parempaan, eli Seasonicin Core GC650, eli tämä on 650 wattin virtalähde, mutta tässä on 80+ kulta-sertifikaatti, ja tämä on huomattavasti laadukkaampi kuin aiemman paketin virtalähde. Keskusmuistit on vähän päivittyneet, nyt on 16 gigatavua keskusmuistia, 2 8 gigatavun kampaa. Näiden muistien nopeus on 3200 MHz. Tallennustilaa on jälleen kerran 500 gigatavua, ja se on edelleen Kingstonin A2000 muodossa. Ja tässä vaiheessa jälleen voi käyttää sitä omaa harkintaa ja miettiä sitä, miten paljon itse tarvitsee tallennustilaa. Tähän budjettiin on siis mahdollista saada mahdotettua enemmänkin tallennustilaa, esimerkiksi vaihtamalla kotelon eli Fractal Designin Focus G:n aiempien pakettien kotelon. Sillä säästää hinnassa noin parikymppiä, jolloin saapi todennäköisesti noin teratavun kokoisen SSD:n edes jossakin muodossa. Ei välttämättä M.2 SSD:tä, mutta edes 100 SSD:tä. En suosittele edelleenkään ottamaan kovalevyä SSD:n sijaan koneeseen. Kotelo oli siis Fractal Designin Focus G. Tässä on 2 tuuletinta mukana, ja tämä on oikein hyvä kotelo hintasekseen. Näytönohjain tässä paketissa on Gigabyten RX 5600 XT Gaming OC, ja tämä on hintasekseen oikein mainio näytönohjain, jonka hinta siis on 299,99 € ProShopissa. Jos katsotaan, mihin tämä näytönohjain pystyy peleissä, niin tämähän pystyy esimerkiksi Full HD-resoluutiolla 12 pelin keskiarvona saamaan 92 ruudun keskiarvon. Ja nämä pelit oli siis todellakin raskaita pelejä, kuten esimerkiksi vaikka Assassin's Creed Odyssey tai Borderlands tai The Division 2 peli.
1440p:llä tämä näytönohjaan kyllä pyörittää pelejä 66 ruudun keskiarvolla 12 pelissä 1440p:llä ja ultra-asetuksilla, mutta tätä konetta tai tätä näytönohjainta en kuitenkaan lähtisi ihan suoraan suosittelemaan 1440p:lle, koska se jää vähän lyhyeksi tietyissä raskaissa peleissä. Kevyemmissä peleissä 1440p-resoluutiolla pelaaminen onnistuu oikein mainiosti tälläkin näytönohjaimella. 800 € paketista voisin vielä mainita sen verran, että jos ei pelaa tietokoneella pelkästään CSGOta, etkä yhtään mitään muita pelejä, kannattaa ottaa prosessoriksi AMD Ryzen 3 3300X, mikä oli edellisessä paketissa. Se on nimenomaan CSGOssa parempi prosessori, eli sillä CSGOssa IoTech sai testitulokseksi 507 ruutua sekunnissa, kun AMD Ryzen 5 3600 sai vain 437 ruutua sekunnissa. Siinä on iso ero, ja tässä tapauksessa, mutta vain jos jo pelaat CSGOta, kannattaa ottaa se 3300X prosessoriksi. 1000 € paketin hinta on 1036 €, eli mennään vähän budjetin yli, mutta minä kerron kohta, missä voi säästää osissa. Näytönohjaan tässä paketissa on PowerColorin RX 5700 XT Red Dragon, ja nyt ollaan siinä luokassa, missä voi jo suositella 1440p-pelaamista. Tämä näytönohjaan siis löytyy minunkin tietokoneesta, ja voin suositella tätä näytönohjainta 1440p-pelaamiseen. Tällä pelit pyörii oikein mainiosti, eikä tarvitse säätää hirveästi grafiikka-asetuksia alaspäin. Tällä hetkellä tämä näytönohjaan on tarjouksessa 409 € hintaan, mutta jos ei katso tätä videota vähän myöhemmin, eikä tämä ole enää tarjouksessa, niin siinä vaiheessa voi suositella 10 kalliimpaa Gigabytein RX 5700 XT Gaming OC:ta. Se on oikein hyvä vaihtoehto myöskin. Prosessori on sama kuin edellisessä paketissa, 6 ydintä, 12 säijettä, riittää on erinomaisesti pelaamiseen. Emolevy on kuitenkin päivittynyt aiemmista paketeista. MSI:n B450 Tomahawk Max on yksi parhaista oman hintaluokkansa emolevyistä, eli hinta on noin 120 €, ja tällä hintaa saa oikein hyvän emolevyn. Tämä emolevy on myöskin semmoinen, että tämä tulee erittäin todennäköisesti tukemaan 4000-sarjan AMD:n prosessoreita, kun aiemman paketin ASRockki ei välttämättä niin tee. Eli B450 chipsetillistä emolevyistä vain osa tulee saamaan tuen 4000-sarjan prosessoreille, ja tässä vaiheessa on siis vielä epävarmaa, että mitkä näistä emolevyistä tulee näin tekemään. Tämä emolevy on kuitenkin oikein varma valinta. Tallennustilaa on nyt saatu mahdotettua enemmän, eli nyt on 1 teratavu 500 gigatavun sijaan, ja jälleen kerran Kingstonin A2000 SSD:stä on kyse. Virtalähe tässä paketissa on Seasonicin Core GC650. Tämä on siis 650-wattinen virtalähe, jossa on 80+ Gold-sertifikaatti. Tämä on siis oikein laadukas virtalähde hintaan nähden. Keskusmuistit on samat kuin edellisessä paketissa, eli 2 8 gigatavun kampaa 3200 MHz muistia. Kotelo on Fractal Designin Focus G, ja joo, ette pääse koskaan tästä näin kotelosta eroon, se on pakko olla ainakin jollakin videolla. No ei vaan nyt oikeesti, totta kai minä valihan tähän sen, mikä on järkevin hinta laatusuhteelta. Mutta tämä on siis oikein hyvä kotelo hintaan nähden. Kokonaisuutena tämä paketti siis pyörittää pelejä oikein mainiosti, eli tässä esimerkiksi näkyy 1440p ultra-asetuksilla 11 pelin keskiarvona 83,6 ruutua sekunnissa. Eli tällä koneella todellakin pelailee pelejä 1440p:llä oikein mainiosti. Mie lupasin aiemmin mainita, että mikä tässä paketissa on semmoinen hyvä säästön kohde, jos budjetti on tiukka 1000 €, niin mie säästäsin itse emolevystä ja vaihtaisin sen edellisen paketin emolevyyn. Sillä säästää hinnassa useamman kympin, ja sen jälkeen ollaankin 1000 € budjetissa oikein mainiosti. 1200 € pakettiin sai mahdutettua 8 ytimellisen ja 16 säikeisen AMD Ryzen 7 3700X. Tämä prosessori löytyy minulta tietokoneesta, ja tämä on hintaan nähden oikein mainio valinta. Tämä prosessori on myöskin se, minkä pohjalta todennäköisesti uuden sukupolven konsoleissa oleva prosessori on, mikä tarkoittaa siis sitä, että pelit tullaan optimisoimaan vähintään tämän prosessorin tasolle, ja sen myötä tämä on oikein mainio valinta prosessoriksi tietokoneessa, jo pelkästään tulevaisuuden varmuuden kannalta. Näytönohjaan on tässä paketissa PowerColorin Radeon RX 5700 XT Red Dragon, joka oli siis edellisessäkin paketissa, ja tämän hinta on siis 409 €, ja tähän pätee myös sama kuin edellisessä paketissa, eli kun tämä tarjous loppuu Jimsillä, niin siinä vaiheessa kannattaa ottaa näytönohjaimeksi Gigabytein RX 5700 XT Gaming OC. Emolevy on sama kuin edellisessä paketissa, eli hyvä emolevy on kyseessä. SSD on täsmälleen sama kuin edellisessä paketissa, Kingstonin A2000, 1 teratavu on siis tallennustilaa, riittää oikein hyvin peleille ja kaikille muullekin, mitä tietokoneelle haluaa tunkea. Virtalähe on sama kuin edellisessä paketissa, keskusmuistit on samat kuin edellisessä paketissa, eli 16 gigatavua ja 3200 MHz nopeuksista muistia.
Kotelo on kuitenkin pikkasen eri, eli tässä tapauksessa minä päivitin koteloa hieman. Nyt kotelona on Fantexin Eclipse P300 Glass, joka on hyvä ilmankierroltaan ja hieman parempi kotelo kuin aiempi Fractal Designin Focus G. Tähän pakettiin on myöskin laitettu erillinen prosessorin jäähdytin, eli vaikka prosessorin mukana tuleekin siis oma jäähdytin, niin tämä on parempi, eli EKL:n Alpenföhn Ben Nevis, ja tällä tämä prosessori pysyy hyvin viileänä. Peleissä tämä paketti on siis hieman suorituskykyisempi erityisesti prosessoripainotteisissa peleissä kuin aiempi paketti, mutta suorituskyky on suhteellisen sama, mutta tässä tapauksessa kaikissa muissa osissa on saatu sitten parannuksia aikaan, ja minun mielestä on ehdottomasti vörtti laittaa tämä lisäsumma tähän koneeseen, koska näin saa huomattavasti parempia osia tietokoneeseen. Jos siis pelaat tietokoneella pelejä, jotka vaatii sen 8 ydintä tai 16 säijättä, tai teet jotain monen ytimen raskaita 3D-mallinnuksia tai videorenderöintiä, niin siinä vaiheessa kannattaa ehdottomasti ottaa tämä kone eikä edellisen paketin kone, mutta jos näin ei kuitenkaan ole, niin siinä vaiheessa voi miettiä jo sitä, että haluaako ottaa aiemman paketin ja säästää hieman rahaa. Kaikkiin näihin paketteihin kuitenkin pystyy tulevaisuudessa päivittämään paremman prosessorin tai paremman näytönohjaimen ilman ongelmia. 1400 euron paketissa prosessorina on AMD Ryzen 7 3700X, eli 8 ydintä ja 16 säijättä on tässä prosessorissa. Emolevy on päivittynyt edellisestä paketista, eli nyt on Gigabytein B550 Aorus Elite emolevynä. Tähän on yksinkertaisesti syynä se, että tämä on parempi päivitettävyyden kannalta. 4000-sarjan AMD-prosessorit tulee tukemaan tätä emolevyä, ja siten tätä emolevyä voi siis käyttää 4000-sarjan prosessoreissa BIOS-päivityksen jälkeen. Edellisten pakettien kohdalla se on vähän niin ja näin, että onko tuki tulossa niille, ja silloinkin saattaa olla jotakin kommervenkkejä sen kanssa, että toimiiko se vai ei. Eli tässä tapauksessa turvallinen valinta on tämä näin, ja tämä emolevy on muutenkin erittäin laadukas hintaan nähden. Totta kai hinta on siis korkeampi kuin aiemmissa paketeissa. Kotelo on myöskin päivittynyt, eli Fantexin Eclipse P600S on kotelo, ja tätä on saatavilla kyllä siis valkoisen lisäksi myöskin mustana, jos niin haluaa. Tämä kotelo on esimerkiksi minulla käytössä, ja minun mielestä tämä kotelo on ehdottomasti paras, mihin minä olen koskaan tietokoneen kasannut, ja tämä kotelo on minun mielestä oikein mainio hiljaisuudeltaan sekä myöskin suorituskyvyltään. SSD on 1 teratavun kokoinen ADATAN XPG SX8200 Pro, joka on siis laadukkaampi ja nopeampi kuin aiemmissa paketeissa ollut SSD, mutta koska tämän paketin hinta on vähän yli 1400 €, niin jos haluaa säästää tässä paketissa, niin suosittelen ottamaan edellisen paketin SSD. Virtalähde on Corsairin RM650X V2, 650-wattinen virtalähde 80+ kulta-sertifikaatilla, ja tästä virtalähteestä sanotaan, että tämä on yksi parhaista hinta laatusuhteeltaan olevista virtalähteistä markkinoilla, ja se on syystäkin sijalla 1 kategoriassa virtalähteet. Keskusmuistit tässä paketissa on G-Skillin 3200 MHz nopeuksiset muistit 2 8GB kampaa. Eli tässä tapauksessa me vaihdoin muistien valmistajaa sen takia, että nämä muistit 100% varmasti toimii täydellä nopeudella tässä Gigabytein emolevyssä. Prosessorin jäähy tässä paketissa on Arctic Freezer 34 eSports Duo, eli tämä on parempi jäähdytykseltään kuin edellisen paketin prosessorin jäähy, ja tässä vaiheessa tällä prosessorijäähyllä voi jopa koittaa ylikellotella tuota prosessoria. Viimeinen tärkein osa on Gigabytein Radeon RX 5700 XT Gaming OC, mistä me on puhunut pariin kertaan tässä videolla jo. Ja tässä näin kohtaa ei ollut mahdollista saada huomattavasti parempaa näytönohjainta hinnan nousemisella, eli sen takia myös tässä paketissa on RX 5700 XT. Seuraava näytönohjain, missä suorituskyky nousee huomattavasti, on RTX 2080 Super tai RTX 2080, ja tässä tapauksessa ne ei millään mahtunut budjettiin, vaikka olisi muissa osissa säästänytkin. Sen takia parannukset on semmoisissa osissa, mitkä ei lisää varsinaisesti suorituskykyä, mutta ne on laadukkaampia itse osina. Sitten mennään 1600 euron pakettiin, ja tässä prosessori on päivitetty samoista syistä kuin aiemmassa paketissa. Eli jälleen kerran pakettiin ei ihan mahdu tehokkaampi näytönohjain, jos muista osista säästää, ja sen takia myöskin tässä paketissa näytönohjain on RX 5700 XT, mutta huomattavasti paremmalla jäähyllä kuin aiemmissa paketeissa. Prosessori on siis 12 ytiminen, 24 triadinen, ja tämä prosessori on laitettu tähän pakettiin sen takia, että me saan käytettyä kaiken tuon budjetin, ja jos sä koneella vaan pelkästään pelailet, niin jättäisin valinnaksi 3700 XT. Lisäytimillä ei tässä tapauksessa ihan hirveitä määriä tee ihan puhtaassa pelaamisessa, mutta jos ei koneella teet jotain muuta, kuten vaikka striimailet tai
teet videoita, renderöit videoita, 3D-mallinnoista, muita tämmöisiä juttuja, mitkä vaatii paljon monen ytimen suorituskykyä, niin siinä vaiheessa kannattaa ottaa tämä prosessoriksi. Emolevy on sama kuin edellisessä paketissa, eli Gigabyte B550 Aorus Elite. Kotelo on sama kuin edellisessä paketissa, SSD on täsmälleen sama kuin edellisessä paketissa, eli 1 teratavun kokoinen on tämä näin SSD. Virtalähde on Corsairin sama virtalähde kuin aiemmassa paketissa, erittäin laadukas virtalähde on kyseessä. Keskusmuistit on myöskin samat kuin edellisessä paketissa. Prosessoriäyhy on täsmälleen sama kuin edellisessä paketissa, kuten myöskin näytönohjaan on ainakin piiriltään täsmälleen sama, mutta jäähdytin tässä on huomattavasti parempi kuin aiemmissa paketeissa. Eli muutokset on tullut lähinnä näytönohjaimen jäähdyttimessä sekä prosessorissa, ja jos ei tällä tietokoneella pelkästään pelailet, niin ei voi ihan suoraan puhtaasti suositella tätä prosessoria kuitenkaan, koska tämä on aika overkill pelaamiseen tämä prosessori. Sitten päästäänkin 2000€ pakettiin, ja 2000€ paketissa on sitten saatu tehokkaampaan näytönohjainta pakettiin mukaan ja muutamia muita pienempiä päivityksiä. Prosessoriksi tähän pakettiin minä olen valinnut AMD Ryzen 9 3900X, mikä oli edellisessäkin paketissa, koska tämä on oikein hyvä prosessori. Vaikka tämä prosessori onkin vähän overkill, niin tästä voi sanoa ainakin sen verran, että tulevaisuudessa joskus useampien vuosien jälkeen tästä prosessorista on oikeasti hyötyä ja siitä, että siinä on 12 ydintä. Ja koska tässä tietokoneessa on tehokas näytönohjaan, niin tulevaisuudessa näytönohjaimen päivityksellä saataisiin huomattavasti lisää suorituskykyä tietokoneeseen, eli prosessori ei tule laahaamaan perässä. Emolevy on sama kuin edellisessä paketissa, Kotelo on sama kuin edellisessä paketissa, SSD on sama kuin edellisessä paketissa, Corsairin virtalähde on sama kuin edellisessä paketissa, mutta prosessorin jäähy on muuttunut. Eli prosessorin jäähyksi meillä on Noctuan NHD15, jonka sanotaan olevan yksi parhaista, ellei jopa paras ilmajäähy, mitä markkinoilla on. Ja sehän on oikein massiivinen kooltaan, niin kuin näette. Siinä on 240 mm tuuletinta, ja siellä välissä on jäähdytysrivastoja oikein reilusti. Tämä ehdottomasti pitää tämän 3900X oikein viileänä. Keskusmuistit on samat kuin edellisessä paketissa, 16 gigatavua, 28 gigatavun kampaa, 3200 MHz nopeudeltaan. Näytönohjaan on sitten MSI:n RTX 2080 Super Gaming Trio näytönohjaan, ja tällä näytönohjaimella kyllä pelit pyörii aivan loistavasti, eli tämä on markkinoiden yksi parhaista näytönohjaimista. Tässä vaiheessa kuitenkin mainitsin erityisesti täällä hintakategorian yläpäässä sen, että kohta on tulossa uudet näytönohjaimet, josta löytyy video oikeasta yläkulmasta klikkaamalla. Ja tämä tarkoittaa sitten sitä, että sieltä on tulossa samaan hintaan huomattavasti suorituskykyisempiä näytönohjaimia, ja sen puolesta suosittelisin erityisesti tämän paketin kohdalla odottamaan, että mitä sieltä tulee. Uudet näytönohjaimet on tulossa siinä noin 1-2 kuukauden sisällä, ja sen myötä samalla rahalla saapi huomattavasti enemmän suorituskykyä, jos vaan jaksaa odottaa. Sama koskee myöskin aiempia paketteja, mutta valmistajat yleensä ensimmäisenä julkaisee ne tehomallinsa, ja sitten vasta niitä vähän huonompia tai vähempi suorituskykyisiä malleja. Jos teillä oli jotakin parannusehdotuksia näihin paketteihin, laittakaa ihmeessä kommentteihin, ja toki myöskin jos teillä on jotakin palautetta tähän videoon, niin laittakaa ihmeessä kommentteihin. Mä ensimmäistä kertaa testaan greenscreenin. Mie testaan tässä ensimmäistä kertaa greenscreenia tällä videolla, niin kuin näette, tai taustahan työ ette siis näe. Mutta kertokaa ihmeessä kommenteissa, onko tää parempi ratkaisu kuin semmonen, että tausta näkyy videolla. Tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää, ja nähdään seuraavassa videossa. Morjens!